unelma-ammatti on aina ollut nuoriso-ohjaaja. Katutasolla ollessa on jo mahdollista tehdä asioita opintojen eteen. Paikkotodistuksen avulla olen saanut oman osaamiseni näkyväksi. Osaamistodistuksesta on hyötyä mulle, kun mä haen työ- tai opiskelupaikkaa. Kaikki mitä mä teen täällä, niin mä saan niistä mustaa valkoisia. Tällä katutasolla ollessa mä oon päässyt näyttämään mun taitoja esimerkiksi tapahtumien järjestämisessä. Paikkaosaamistodistus on toimiva työkalu seurata valmentautujan edistymistä tutkinnon osiin peilaten. Katutasolla meidät on tunnistettu oppimisympäristöksi nuoriso- ja yhteisöohjaajan tutkintoon, yhteiseen tutkinton osiin ja valmatutkintoon. Valmentautuja pystyy tuomaan näkymättömän osaamisen näkyväksi paikkotodistuksen avulla. On upeita seurata, kun nuori saa onnistumisia ja saadaan paikkotodistukseen lisää merkintöjä.